Joskus saattaa olla sillä lailla, että linja-autoon tulee lamppuvikaa. Ja tietysti se tuuri on semmoinen, että sehän tulee xenon polttimo. Ja kun polttimon vaihat, niin se vika ei olekaan sinä itse polttimossa, vaan siellä on semmoinen ballasti, mikä ballastunturi tämä nyt on tuossa, tämä ballassysteemi. Ja nehän on tuolla piilotettuna niin, että yksi pieni lampunvaihto niin teettää vallan helvetisti operaatiota. Että seuraavaksi, eli tuolta kun sä oot ujutettu tuon ballasti näkyviin, niin sitten sun pitää tuo kanta täältä niin työntää, ja jos ei sovi, niin sitten avarrettaa reikää. Että sillä lailla ratkaistaan ongelma, mutta saa nähdä, jos minä löydän tuohon sopivan ballastin, niin pääsee kokeilemaan sitten, että missä vika. No niin, ja tietysti sinä et sieltä, missä sinä olet niitä käytettyjä ballasteja laittanut, niin löydä, kun joku älypää on tietysti ne kulettanut jonnekin hevon vitun kuuseen, niin sinun pitää katsoa sitten lähimmästä liikennekelpoisesta linja-autosta, missä on xenon valot, niin tuurilla täällä. Minä kävin aukaisemassa ja katsoin, että täältähän löytyi ballasti. Ja tässä on vanha malli. Ja täällä on sitten uusia. Eipä siinä mitään muuta kuin rupeat sitten vaan saatana irrottelemaan. Onneksi ei vielä kovia pakkasia ollut, niin mahdollisesti voit saada jotakin aikaa seksi. On Simossa kova riikin, ei uskosi. Kyllä täällä. Aha, ei muuta kuin ristipään meisselillä näyttäisi, että tämä voisi olla sopiva. Ei muuta kuin irroittelemisiin. No niin, ja nyt kun oot sitten tuolla tapellut jumittavien pulttien ja mutskujen kanssa ulkona ja saanut selkävoiton ja sitten vertailet, niin kyllä vaan. D2R 2000 tuntia. Toivottavasti tunnit ei ole täynnä, eli tämän mukaan on ihan oikeanlainen. Eli nyt olen siunaillut tämän varaosan ja polttimo, ja nyt sitten asennan paikoilleen ja kokeilen ja suoritan lopullisen siunauksen sitten, että on turvallista kyytiä lapsille ja ties kenelle. Ei muuta kuin jatkoa. No niin, ja nyt on sitten paikalla auttavasti. Päästään suoraan kokeilemaan, että löysimmekö ongelmien juuri syyn sieltä päävirta päälle, ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu, ja huomaamme, että ei tapahdu mitään. Eli se voi käydä näinkin, ei muuta kuin uusi yritys. Ja kun kova ähräämisen jälkeen huomataan, että kaikki olikin turhaa, elämässä kaikki on loppujen lopuksi turhaa, niin siellä oli lamppu ehjä, ballasti ehjä, ja siellä oli vaan herätinjohto, yhteys rikki. Eli nyt minulla on toimivat valot tässä. Ei muuta kuin vehän sinne uuden johotuksen ja kasaan. Kas näin. Kyllä tämä elämä on nöyryyttävää. Ja päivän päätteeksi lamput saattavat jopa toimia. Tarinan opetus. Ei pidä olettaa. Pitää aina epäillä. Loppu hyvin, kaikki hyvin.
ja loppukaneetiksi. Niin, elämän tarkoitus. Kai se on aina.